Moi kaikille! Me ollaan mökillä ja nyt mä kuvaan My Dayn, koska miksei. Mä yritin viime vuonna, kun me oltiin täällä, niin kuvata My Dayta ja en onnistunut. Joten nyt mä aion onnistua ja ylittää itseni tässä vaikeassa videossa. Kyllä. Ja täällä on kaunis valaistus, koska siis mä kuvaan tyhjällä hyllyllä. Ja tossa on mun puhelin, joka antaa tänne vähän valoa, koska muuten tässä olisi liian pimeätä. Joten nauttikaa! Okei, nyt tulee huoneen esittelyvideo. Tässä tulee hirmuinen rölli. On mulla metsässä tölli. Ja siellä mä asustelen. Ja sieltä mä hiippailen. Okei, mä nyt esittelen täällä jotain muitakin paikkoja, koska mulla on tylsää. Joten... Joo, tässä tulee nyt mökki-esittelyvideo. Tässä tulee hirmuinen rölli. On mulla metsässä tölli. Ja siellä mä asustelen. Ja sieltä mä hiippailen. No niin, nyt koska mulla on tylsää, niin... Uudelleen luodaan jotain mun vanhoja kuvia, mitä mä oon ottanut täällä viime vuonna. Eli joo. Okei, ensimmäinen kuva on tällainen. Ja yksinkertaisesti nyt vaan yritän ottaa tää kuva uudelleen. Mm-hmm.